Kiitoksia Mikko näistä. Oi, upeista. Sulla on komeet lasit. Aika hienot kyllä siniset. Siisti. Stubilla ja Ville Niinistölläkin on tommoset. Wow. Hei, mutta niissä ei näytä tekstiä sinne. Niin, tässä lukee siis tällä toisella puolella, että näkemystä ja kokemusta. Hei, ensinnäkin kiitoksia äskeisistä upeista biiseistä. Kerro, mä tiedän, että sä joskus yritit vähän nämä lasit jättää pois, mutta koska sulla oli ensimmäiset tällaiset siniset? Ensimmäiset on ollut Pallasvesan Vesa teki mulle joskus jo 80-luvun alussa. Silloin oli semmoiset todella isot, niin kuin muistat siihen aikaan, semmoiset Andy Warhol-tyyppiset lasit. Ja nämä on nyt Anglo-Amerikan lasit, niin mulla on ollut mustat sangat, mutta sininen jatkuu täällä edelleen. Mutta noissa se jatkuu se vanha sininen, koska niitä pilkattiin yleisesti. Ja mä olin jopa Helsingin Espoolaanalaisella City-lehden tilaisuudessa Marita Makrofin kanssa luovuin sinistä silmälasista. Ne oli näin isot siniset silmälasista laittanut päälle. Mä luovuin niistä ja talloin ne ja laitoin ruskeat lasit. Ja sen jälkeen kun mä menin keikolle, kaikki aina kysyin, missä ne sun siniset silmälasit? Vaan takaisin äkkiä ne. Joo, mä itse asiassa muistan. Se on vähän niin kuin Velton paskeri. Että Velton sanoi, että pistä, älä näytä kaljois, vaan se paskeri päälle ja äkkiä. Kiva, hei ihana Mikko vielä. Yksi kysymys, eli niin kerro, mikä on sulle paras vuorokauden aika? No kyllä mun täytyy sanoa, että mä oon aika illan virkku. Ja me oltiin Juisen kanssa just päinvastaisia. Hän oli illan torkku ja aamun virkku. Ja mulle tätä aamut on aika vaikeita päivänä. Hei, ihanaa. Hei, kiitoksia tästä. Ja siis tämähän ymmärtää nyt, että nyt sä lähdet, kello on siis nyt 9 ja sä lähdet tuonne 200 kilometrin päälle entisen kotikuntujen lähelle. Hei, ihanaa turvallista matkaa, hyvää keikkaa, kiitos tästä ja pysytään katakaistalla. Kiitti, moi moi!